Moro, se on Makeaspr täällä nyt ja tällä kertaa me opetetaan teille kuinka tehdä yksinkertainen guarry. Tai mikä olikaan. No se näyttää niinku tältä. Joo. Tehdään vaikka tähän. Elikkä se on semmonen niinku poraus. Semmonen porajuttu. Ja porraa bedrockiin asti. Mutta siihen tarvii 3 stackia, no 3 stackia koalia. Sitten tarvii näitä cobblestone transport pipeja. Kastakki. Sitten niitä guarryjä itsestään. No kirjoitetaan siihen. No tarvii yhden. No tuli sitten. Noin. Ja sitten tarvii tikkui. Siis anteeksi noita pipuja, mitä olikaan. Oikeesti. Noin. Ja sitten vielä ne... oliko ne täällä? Oli. No täällä. Ne meni joo. Tuossa. Mikä tämmönen Steam Engine? Ihan sama. Sitten ei muuta nyt tähän tarvii. Jos haluaa tehdä isomman, nehän voi niinku ottaa täältä niinku näillä landmarkeilla. Saa niinku tehtyä niin iso alueen kuin haluaa. Ja tälleen. Sitten vaikka niinku tämmönen. Jos haluaa vaikka tämmöisen alueen tai niin iso alueen kuin haluaa. Ja sitten vaan niinku tulee niinku siihen silleen. Mutta nyt ei näitä landmarkkeja tarvi. Koska se on liian epäjuttumake. Elikkä ensiksi laitetaan tämä guarry. Se niinku antaa se alue, mihin se tulee. Sitten laitetaan Steam Engine noin. Ja noin. Sitten laitetaan niihin nämä hiivet. Oho. Oi! Meni pois. Se ei tarvittaa. Eikö niin joo, ne chestit tietenkin vielä. Ja eli sitten vaikka tähän näin. Eli näihin tulee ne blokit, mitkä se kaivaa. Jos tekee ison, niin tekee paljon näitä. No. Persus. Noin. No. Ei. Noin. Joo, lopetan tuon sanomisen. No vaikka 3 nyt siihen. Elikkä tuolleen. Noita en tarvii. Ei noitakaan. Ottanut paikan. Mutta sitten laitetaan pivut näihin ja laitetaan ne päälle, niin sitten se alkaa nyt itsestään tekemään sitä aluetta tähän. Sen aikaa voi vaan ootella. Sitten voin käydä katsomassa tätä sillä välin. Tällainen se porraa niinku bedrockiin asti tuon verran. Sitten pitää
mutta se kestää jonkun verran vielä. Tai no, en mä vieläkään. Sitten tulee aika nopeasti. Se tulee se poraakin. Näin tei taas. Hei. Sinä siellä hiljaa. Ok. Näin. Ja Bora Dulle. Ja sitten se aika jonnesti poraamaan siinä. Hyvin juttu. Joo, mutta sitten se poraa siihen bedrockin asti. Sillä tuossa porata nyt tuossa ja sitten mä voisin vielä näyttää sen landmarkilla, että kuin iso siitä niinku voi tehdäkin vielä. Se olisi niinku tän kokoinen. Ihan kiva. Ja se on niinku ollut aika kauan päälle jo. Mutta vasta tän verran. Ihan kivan kokoinen on. No joo, se oli ensimmäinen Tekkit-opas ja tältä kertaa se on moro.